Purjelaivojen rakentaminen ja ulkomaankaupan vilkastuminen lisäsivät voimakkaasti tervan kysyntää. Tervaa tarvittiin puisten laivojen suojaamiseen. 1800-luvulla koettiin useita katovuosia ja elanto oli epävarmaa. Tervan poltto tarjosi varman, mutta niukan elämisen turvan. Tervan valmistukseen tarvittiin työteliäät kädet ja yksinkertaiset työkalut. Tuotannon ollessa laajimmillaan 1800-luvun loppupuoliskolla lähes kaikki Pohjois-Pohjanmaan ja Kainuun asukkaat olivat tekemisissä tervan kanssa, tavalla tai toisella. Tervaksien ja tervan valmistus kesti 4–5 vuotta. 2 ensimmäisenä vuonna nuoria mäntypuita kolottiin, eli kuorittiin kuorimaraudalla pihkan tuottamiseksi. Puut kuorittiin huolella noin 4 metrin korkeudelle siten, että puun pohjoispuolelle jäi kuorimaton kaista, elämänlanka, joka piti puun hengissä seuraavaa vuotta varten. 3. vuonna tämä elämänlanka katkaistiin, jolloin puu kuoli ja kuivui. 4. tai 5. vuonna pihkainen puu pilkottiin säröksiksi tervahautaa varten. Suppilumaisen tervahaudan pohjan tuli olla kova ja pitävä. Se valmistettiin savesta, jottei terva valunut siitä hukkaan. Tämän jälkeen särökset ladottiin tiiviisti haudan silmän ympärille. Haudan keskikohtaa osoitti silmätikku, joka saattoi olla paalu tai näre. Haudan silmään rakennettiin sihti, joka esti roskia tukkimasta tervan kulkua. Lopuksi hauta peitettiin kuntalla ja kostealla sammaleella. Tervahaudan sytytys oli juhlava hetki, jota tultiin ihastelemaan isolla joukolla. Haudan alareuna jätettiin sytyttämistä varten paljaaksi. Kun tuli oli tarttunut tervasten päihin, alareuna peitettiin. Tuli kyti hitaasti ja lopulta kuumuus muutti pihkan juoksevaan muotoon. Terva valui putkea pitkin halssiin, josta se laskettiin tynnyreihin. Piti olla tarkkana, ettei kytö päässyt sammumaan. Toisaalta hauta ei saanut myöskään leimahtaa liekkeihin. Onnistuneesta poltosta vastasi tervamestari. Jos kaikki meni hyvin, sai tilallinen 30–50 tynnyrillistä laadukasta paksua tervaa myyntiin. Tästä alkoi tervan matka maailmalle.